Tuossa olisi nyt noin kaiuttimet tuohon koteloon ja mä aikoinaan ostin ne korvetteja, ne olikin sinne jonkun aikaa, kunnes mä rakensin sinne sitten uudet systeemit, mutta onneksi mä säilytin tän adapterin tuota reijän tekoa varten ja tuo vähän niin kuin sommitteli sitä paikalleen ja nyt täytyy ottaa mitat suurin piirtein, että se on nyt sitten tulee molemmin puolin samaan kohtaan niin 4,5 senttiä tuolta ja tonne merkki. Ja sitten kaksi puoli senttiä. Sieltä lähti lumet. Katsotaan nyt vielä, ettei tossa ole mitään. Ei oo mitään. Tulis tiellä. Katsotaan toi nyt. Merkataan se paikka vielä, että näin ja sitten 4,5 senttiä oli tuolta. Noin, se pitäisi nyt sitten siinä pysyä paikallaan ja tehdään toi reijät. Täällä sama juttu. Jaha, toi täytyykin merkata vähän tonnemmaks toi. Tämä adaptori helpottaa kummasti tätä kohdistamista. Se näyttää niin kuin se olisi. Kohillaan. Kaipa se on. Sitten vaan. Reijä pääsee tuolla kuvioraholla. Tää tosiaan kannattanut tehdä ennen maalausta, mutta se vaan sitten unohtui. Nyt ehkä saattaa tulla noita naarmuja. Ja tuleekin. Katsotaan. Tulee vähän eristyksen määrin. Vähän. No joo, sitten.
siirrettävissä millainen paikka. Sain sitten reijät siitä vihreänkin sopivan kokoiseksi. Täytyy sitten laittaa ne kiinni.
löytyi tota varastosta sopivat ruuvikki. No nyt tuossa tämä virta lukkokin tuli kiinnitettyä. Mä saankin sen tuota O-renkaalla tuon välyksen pois sieltä. Ja nyt täytyisi ruveta sitten pistää nämä mittarit sille, että ne pysyy paikallaan. Ympäri. Yksinkertaisesti kiinni tämmösillä ja no. Vähän ahas paikka, mutta
Mikäs tuo koko on? Varmaan 8. Ei tarvitse varmaankaan kun ihan sormin kiristää. Joo, tulikohan se nyt vähän. No, että tulee suoraan. Sitten vielä pikkuisen kiristystä. Noin. Siinä on se valo. Valo on tuossa. Siinä on lamppu siinä. Sitten sinne tulee ne sähköjohdot. Maa ja virta ja mikäs mittari tää nyt olikaan. Niin, tuo on toi polttoaineampuri. Sitten tällä puolella kovin ahdasta, mutta kyllä tänne kuvahan.
Nyt pitäisi sitten vähän varovaisemmin saada tää tänne. Ihan kauheasti kolimatta. Tässä alkaa olemaan painoakin. Tuo virtalukko. Mutta muutenhan tää näyttäisi ihan. Mikäs siellä nyt sitten tosiaan pistää vastaan? Se on tuo virtalukko, se ottaa tuohon vielä kiinni. Joo, tähän täytyy tulla. Mä muistan, kun tuo piti ottaa tuosta. Siihen kiinni. Joo. Onkin vähän hankalempi, kun tää painaa jo jonkun verran. Joo, nyt täytyis vaan jotain pehmikettä tuohon, että saa tänne. Pääsee noita kaapeleita ropaamaan kiinni. Se on sitten oma hommansa taas.